Terve. Nyt kun kerrankin veneitä löytyy, niin käydään tämmöisessä itselle kanssa vähän vieraamassa veneessä pyörähtämässä. Nordkap RS 705E. En ole tämmöisessä veneessäkään ikinä itse käynyt, mutta mikä ettei, kun kerran täällä ollaan, niin käydään katsomassa. Niin, ja siis VV Marinalla Sipossa ollaan. Täällä on ihan hyvin. Hyvin veneitä nyt hyllyssä, niin käytetään tosiaan tilaisuus hyväksi. Lähdetään katsomaan, mitä tämä tämmöinen nurkkappi on syönyt. Joo, eli alumiinirunkoisista veneistä on tosiaan kysymys, ja sitten luitemuovia näyttäisi olevan noin sisäpinnat tuolla. Melkoinen tämmöinen pikasliippari. 300 merkkuri näyttäisi olevan siellä, ja trimmisysteemit ainakin näyttäisi oleva. Siellä on fueli. Sieltä menee polttoaine sisään. Hyvä tämmönen karhennus. Ei ole tiikkiä eikä mitään muutakaan vastaavaa, mutta se ehkä sopii tämän veneen tyyliin tommonen rouhea pinta paremmin. Sieltä löytyy uimarappuset ja tästä pääsee aika kivuttomasti tämän moottorikaivon läpi kulkemaan tänne toiselle puolelle. Siellä on ankkuri ja köysilaatikko. Joo, siellä missä pitääkin. Sitten tämän peräsohvan molemmin puolin on aika lailla samanpaksuinen kulku tonne veneeseen. Siinä on ainakin tosi jämerät knaapit ja kamppeet. Tästä on hyvä ja looginen mennä. Leputtajalle on fiksu paikka tuolla ja toisella puolella samanlainen. Sielläkin on köysille vähän tilaa. Siellä on päävirtakatkaisijat ja. Sen alla ei nyt taida mitään säilytystilaa tuon penkin alla olla. Ei kun onhan siellä. Onhan siellä. Ja iso tila onkin. Ja tuolla on itse asiassa jääkaappi. Muistutetaan, että tää on nyt ensimmäinen kerta, kun mä käyn tällaisessa veneessä, niin on itsellekin vähän uutta. Joo, sieltä löytyy jääkaappi. On samanlainen kuin toisellakin puolella. Ämyrit. Tää onkin aika vakuuttava tää kipparin paikka tässä. Hyvän oloiset säädettävät penkit löytyy. Kaksi kappaletta. Ja sitten tässä kun istahtaa alas, niin toi tulee tosi ylös toi tuulilasi. Se antaa varmasti kyllä erittäin hyvän suojan ajoviimaa vastaan. Ja tässä on kyllä kompaktisti nyt kaikki, mitä kippari voi toivoa, niin hyvin, hyvin saatavilla. Siellä on varmaan sammutin tuolla. Soittopeliä ja laturipaikkaa. Ja siinä on keulapotkuria ja iso plotteri ja kaukohallintalaite on tossa hyvässä paikkaa. Ja Mentemarini trimmisysteemit. Joo, hieno systeemi. Mukitelinekin löytyy ja tuolla on pari lisää. Tää kiinnosteli itseä, että mitähän tän luukun takana on. Mulla on niinku aavistus, että voisiko siellä olla vessa. Joo, no siellä on ihan tämmönen NS-sääsuoja, mutta vessa sieltä tosiaan löytyy. Taitaa olla, joo, ja onkin kemiallinen vessa. Et en tiedä, olisiko optiona sitten tähän saatavilla ihan vesivessäkin. Voisi olettaa, että voisi olla. Käydään nyt istahtamassa, kun tapoihin kuuluu. Pikkasen joutuu jumppaamaan, että tänne tulee, mutta sitten kun tänne istahtaa, niin tilaa on kyllä päällä ihan riittävästi. Ja sitten on tuommoista ihan niinku säilytystilaa täällä sääsuojassa. Vähän joutuu kiipeilemään.
tuostakin puolelta tuonne keulaan, avotilaa on kulku, mutta sitten ehkä se niinku luonnollisempi kulku olisi täältä, kun tähän on ihan tämmöinen niinku kulkuura tehty sitten. Siellä on myös kaiutin paikka varmaan leputtaa fiksusti. Ja sitten on tämmöinen aika iso istuin sohva systeemi täällä keulassa. Ja läpikuljettava tuosta sitten ulos. Siellä on köysilaatikko, niin kuin tapoihin kuuluu, ja knaapit ja kaiteet paikallansa. Noin, ja tuosta kun ottaa tonkin patjan pois, niin siitäkin pääsee kyllä hyvin liikkumaan. Tästä taitaa itse asiassa nousta vielä tommonen niinku kate tuohon ylös, katsotaanpas. Joo, eli siinä oli ihan tommonen suoja edessä, ja sieltä nousee sitten ajokuomu tuohon eteen tai päälle. Ihan fiksu systeemi. Ja on aika helposti saavutettavissa tuolta. Täällä on niinku takana sit, voisi ajatella, että sääsuojassa varmaan niin viidelle ihmiselle ihan mukava matkustustila. Ja sittenhän tuolla nyt kulkee vaikka kuinka monta, että varmaan ihan siihen asti, kun veneen rekisteri antaa myöten, niin liikkuu ihmisiä. Tämmönen aktiivinen päivä kruiseri tämä. Siihen saa sitten vesisuksisysteemejä tai muita vielä kiinni. Itellä menee ehkä niinku oman segmentin ohi tällaiset veneet sillä tavalla, että ne on varmaan semmoiselle aktiiviselle, jos harrastaa just jotain vesilaajaa ja sukellusta tai just vesihiihtoa ynnä muuta, niin tämmöinen aika hyvä peli sellaiseen käyttää. Mut 7-metrinen vene kuitenkin ja sitten ihan avovene, niin se vaatii olla just joku semmoinen käyttötarkoitus tällaiselle. Mutta ihan asiallinen peli. Silviistiä kierrettiin tääkin uusi tuttavuus läpi tää VV Marinalla. Mutta ei mitään, venekaveri jatkaa kierroksia ja ota kanava tilaukseen, niin katsotaan jos saas taas talven mittaan näitä venevideoita tehtyä lisää. Ei muuta kuin palataan asiaan ja ensi kertaa. Se on moro.